Runsaat 2 vuotta sitten heinä-elokuun taitteessa Eli oli äitinsä ja mummin ja pappan kanssa Juukan Ahmovaarassa. Minä ajelin Kaarinaha kohti, menin piisparistin kohdalla rukoillen heidän puolestaan. Ja yhtäkkiä minä murruin aivan täysin siellä autossa. Kyyneleet virtasivat yli poskien. Järjestys oli tämä, minä murruin ensin. Ja sitten sanoin ihan ääneen, ota syliisi isä mun lapseni. Ja tiesin sillä hetkellä, että se oli Herralta ja että tulen saamaan siitä runon. Olin aikaisemmin ollut vastaava tyyppisissä kokemuksissa, että tiesin, mutta tiesin myös, että itse ei tule ruveta yrittämään kirjoittamista. Ja niin sitten huomisin tai ylihuomisin aamupäivällä 10-11 paikkeilla tuli vain sana, istu alas ja ala kirjoittaa. Kun Eeli tuli sieltä lomareissulta, niin minä luin sen hänelle. Hän istui lattialla, minä luin sen hänelle ja Eelin ensimmäinen kommentti oli, että isi, minä menin täysin sanattomaksi. Ja sitten hän piti tauon ja sitten hän sanoi, että kun siinä on isi kerrottu koko mun elämä. Kun Dansku sitten laittoi ääni tallenteena ja me kuuntelimme Eelin kanssa sen, niin Eelin kommentit olivat yhtä merkillisiä kuin kaikki tuo, mitä Dansku täällä kertoi. Eeli sanoi, että isi, mulle tuli vain, kun mä kuuntelin sitä, niin erikoisesti sellaiset sanat, että tuo sävel on ollut aina noissa sanoissa. Ja te kuulitte, mitä Dansku sanoi täällä. Sitten Eeli jatkoi vielä jossakin kohti, että vaikka en ole kuullut sitä koskaan ennen, niin jollakin selittämättömällä tavalla minä olen kuullut sen joskus. Ja toisti sen, että tuo sävel on ollut aina noiden sanojen kanssa. Minä tiedän saaneeni osana kutsumustani myöskin kirjoittamisen. Ja 80-luvun alkupuolella ja siitä sinne puoleen väliin kirjoitin aika paljonkin. Hengellisiin lehtiin, Hyvä Sanoma-lehteen, Elämä ja Valo-lehteen, romaanilähetyksen Elämä ja Valo-lehteen, Kipinä-lehti, Kuva ja sanan kustantamana ilmestyi siihen aikaan. Ja kirjoitin sekä hengellisiä aihekirjoituksia, haastatteluita että runoja. Ja sitten tuli pitkä täydellinen hiljaisuus, että en kirjoittanut käytännössä katsoen yhtään mitään. Ja kun tuo ota syliisi isä minun lapseni runo tuli, niin hyvin pian siinä samassa yhteydessä tuli sanat, että nyt minä alan antaa sinulle kirjoitettavaa. Ja te, jotka olette Facebookia katselleet, niin tiedätte, että niitä on useita kymmeniä siellä jo. Ja joihinkin olen saanut sävelen. Dansku on saanut kaikki jo 5. Ja jos Herra suo, niin tämän sanan loppupuolella palaan yhteen ja hyvin erikoiseen asiaan, mitä liittyy siihen sen tulemiseen. Mutta nyt ennen kuin me menemme Jumalan sanaan, niin saanko pyytää Eeli, että tule tähän isin vierelle pieneksi hetkeksi. Eeli ei tiennyt mitään tästä kokouksesta vielä, eikä ollut kuullut sitä laulua, minkä Dansku, eikä tiennyt sitä,
että Dansku tulee laulamaan sen täällä kokouksessa. Me olimme Skanssissa lasten vaatetusliikkeessä ja ohi kävellessään Eeli näki nämä vaatteet. Ja hän sanoi minulle, että isi, kun seuraava kokous tulee olemaan yksi kaikkein tärkeimmistä kokouksista, niin mulla täytyy olla juhlavaatteet siinä kokouksessa. Ja niin me haimme nämä vaatteet. Kiitos Eeli, mene vain istumaan. Hän on sellainen lahja taivaalliselta isältä, että ei sanoja ole. Mutta jotakin jaan teidän kanssanne tänäänkin, mitä Herra on Eelin kautta puhunut. Mutta nyt me luemme johdantosanan tälle sanalle. Ja kun laitoin Facebookiin aihetta, niin minä tiesin, että me elämme sellaista aikaa. Ei se ole pelkästään korona, joka pidättää monia ihmisiä kokouspaikasta. Se on myöskin niin, että kun aihe annetaan, että hänen kutsuma nimensä on Jumalan sana, ei se kiinnosta tämän päivän valtauskovien joukkoa. Siinä ei ole mitään sensaatiota eikä mitään ihmistä kutittelevaa. Ja olin tietoinen, että ei tungosta ole. Mutta me luemme Jumalan sanan kahdesta kohdasta. Johanneksen evankeliumin ensimmäinen jae 1 ja sitten ilmestyskirjan luku 19. Ja tässä vaiheessa jakeet 11-13. Johannes 1 jae 1 ja ilmestyskirja 19 jakeet 11-13 Herran Jeesuksen nimessä. Alussa oli sana ja sana oli Jumalan tykönä. Ja sana oli Jumala. Ja minä näin taivaan auenneena ja katso valkoinen hevonen. Ja sen selässä istuva nimi on uskollinen ja totinen. Ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Ja hänen silmänsä olivat niin kuin tulenliekit. Hänen päässään oli monta kruunua ja hänellä oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Ja hänellä oli yllään vereen kastettu vaippa, ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Rakas taivaallinen Isä, me olemme tässä jälleen avaamassa sinun pyhää kirjaasi, ja me tiedämme, että ihminen ei voi ottaa, ellei anneta ylhäältä. Mutta me jälleen haluamme uskoa, että ylhäältä annetaan. Kiitos Herra, että armossasi voitelet lähettämäsi sanan ja voitelet meidän sydämemme korvat kuulemaan opetuslasten tavalla. Kun me puhumme Isä sinulle Jeesuksen Messiaan nimessä. Aamen. Monia kohtia meni, kun nämä jakeet olin lukenut. Ja te Raamattua tuntevat muistatte hyvin, miten apostoli Paavali, mikä nöyryys hänestä näkyi, kun hän lähetti kirjeitään. Hän lähetti rukouspyyntöjä sellaisille, jotka hän vain vähän aikaa aikaisemmin oli saanut olla synnyttämässä Jumalan evankeliumin voimalla. Ja hänessä oli nöyryyttä jättää tällaisille, jopa tällaisille karitsoille rukouspyynnön sydämestään. Muistakaa minua rukouksin. Efesolaiskirjeessä, kun hän on kertonut 6. luvussa sen hengellisen sotavarustuksen, taisteluvarustuksen, niin sitten tuosta vaikkapa jakeesta 17, pari kolme jaetta. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypäri ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella, rukoillen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Ja minunkin puolestani, että minulle kun suuni avaan, annettaisiin oikeat sanat rohkeasti julistaakseni evankeliumin salaisuutta. Ja jatkaa, että sen tähden hän on lähettiläänä kahleissa, mutta hän pyytää, että hän rohkeasti puhuisi
sen sanan. Minä toistan vielä sen, että millä nöyryydellä puhuu pakanain apostoli, joka oli ensin Gamalielin jalkojen juuressa saanut kaiken mahdollisen koulutuksen juutalaisuuteen ja vanhan liiton järjestykseen. Ja kenties olisi ollut jossakin ylimmäinen pappi uraputkessa, ellei Damaskon tiellä Herra Jeesus olisi ilmestynyt hänelle. Mutta minä en koskaan, kun Raamattua pidän kädessäni ja luen näitä, niin minä en lakkaa ihmettelemästä ja kiittämästä Herraa siitä vieläkin kerran sanon. Siitä nöyryydestä, jolla tämä mies, jonka kautta kaikki armoitus, mitä Jumala on varannut koko seurakuntaa varten, kaikki armolahjat, Pyhän Hengen armolahjat, kaikki vaikutti tässä miehessä ja hänen kauttaan. Mutta tämä nöyryys ei koskaan lähtenyt hänestä. Niiltä pieniltä karitsoiltakin todellakin, jotka hän oli vain vähän aikaisemmin saanut olla synnyttämässä evankeliumin sanalla ja Pyhän Hengen voiman kautta. Hänellä oli nöyryyttä pyytää, muistakaa minua rukouksin. Minä en osaa puhua tätä niin kuin taivas tahtoo, ellei sitä anneta minulle ylhäältä. Jospa meillä kaikilla voisi olla tämä nöyryys, miten kauan ikinä meillä on tällä aikaa sitten. Minä en vähimmässäkään määrin halua mitään inhimillistä uteliaisuutta kenessäkään kutitella enkä herätellä, enkä myöskään kohdistaa itseeni mitään huomiota, mutta minä sanon kuitenkin, että tämän kokouksen jälkeen monet tulevat kääntämään minulle selkänsä. Tulee olemaan sekä niitä, jotka tekevät sen pysyvästi, että tulee olemaan niitä, jotka eivät enää yhtä avoimesti tervehdi sen jälkeen, kun tästä matkaa lähdemme jatkamaan. Mutta minä en voi olla puhumatta sitä, minkä olen Herralta sydämelleni saanut. Ja kun me lähdemme nyt liikkeelle eteenpäin menemään, minä palaan tähän, miksi monet tulevat kääntämään selkänsä. Minä palaan siihen. Mutta me lähdemme liikkeelle nyt sillä tavalla, että minä kirjoitin isosta Raamatun tietosanakirjasta pari sellaista tiivistelmää kahdesta avainsanasta, jotka kyllä toki ulkoa ilman mitään kirjoittamisiakaan olisin muistanut, mutta näin on aina hyvä tehdä sellainen luotettava tuntu. Yksi tässä ajassa paljon esissä ollut sana ja liikkunut sana on sana salaliitto. Se on tullut koronapandemian yhteydessä esiin ja se, mikä minua on surettanut, herätyskristillisyyttä edustavien ystävien kohdallakin on tapahtunut jotakin sellaista, että he häpeilevät sanan salaliittokäyttämistä. Aivan kuin anteeksi pyydellen, en minä nyt mikään salaliittoteoreetikko sitten ole, kun tuon tätä ja tätä esiin. Ja siitä on tullut kuin kirosana. Ja se on aika hätkähdyttävä asia. Raamattu tuntee todella tarkasti sanan salaliitto. Ja Raamattua tuntevat tietävät, että sieluvihollinen saatana on tuhanten juonten mestari. Ja tämä tuhanten juonten mestari vaikuttaa tämän maailman ihmisissä kaikenlaisten salaisten liittojen tekemistä Jumalan ohjelmaa vastaan. Eikä häikäile käyttää minkäänlaisia keinoja saadakseen ihmiset yhden hyppysen alle, joka tulee olemaan antikristus ja hänen hallintavaltansa ja aikansa. Tämän sanan salaliitto alla isossa Raamatun tietosanakirjassa on, minä luen suoraan tällainen, salaliittoja, joiden tarkoituksena oli vallassa olevan kuninkaan syrjäyttäminen, tavallisesti myös surmaaminen, ja hänen korvaamisensa uudella, parempana pidetyllä kuninkaalla, oli varsin usein etenkin pohjoisessa Israelin valtakunnassa, mutta myös Juudassa. Ja näin on. Me voisimme katsella tosi monia tällaisia Raamatun kohtia ja meidän ei nyt tarvitse mennä sinne, mihinkä nämä salaliittosanaa häpeilevät uskovaisetkin löytävät kyllä Jesajan kirjasta sen sanan, että älkää sanoko salaliitoksi kaikkea, mitä tämä kansa sanoo salaliitoksi.
Mutta meidän ei tarvitse mennä sinne. Me katselemme sellaisia kohtia, mistä me näemme, että Jumala puhuu salaliitosta. Ensimmäinen Samuelin kirja, luku 15. Siellä me liikumme sellaisessa vaiheessa, jossa Daavidin, kuningas Daavidin biologinen poika, hänestä lähtenyt poika Absalom, kapinoi isäänsä vastaan vallan himossaan ja vallan halussaan. Raamattua tuntevat jälleen muistavat, että Daavidilla oli toinenkin poika, joka vähän eri tavalla, eri suunnasta, mutta vallan himossa hänkin koetti kampittaa isäänsä kuningasta, nimittäin Adonia. Mutta nyt tästä Jerobeamin tilanteesta, ja kun tässä putkahtelee myöskin muita nimiä, Ahitofel, palataan siihen kohta, niin minä sanon jotakin. Mistä me luemme? Toinen Samuelin kirja 15 ja jakeista 11. Ja Absalomin kanssa oli Jerusalemissa kutsuvieraina mennyt 200 miestä, jotka menivät sinne aivan viattomina tietämättä mitään koko asiasta. Ja Absalom lähetti myös sillä aikaa, kun uhrasi teurasuhrejaan, noutamaan giilolaisen Ahitofelin, Daavidin neuvonantajan, hänen kaupungistaan Gilosta, ja salaliitto vahvistui, ja yhä enemmän kansaa meni Absalomin puolelle. Kun katsotte vähän eteenpäin tuonne jakeisiin 31 ja 2, ja kun Daavidille kerrottiin, että myös Ahitofel oli salaliittolaisten joukossa Absalomin puolella, sanoi Daavid, Herra, käännä Ahitofelin neuvo hulluudeksi. Minä kerron kohta, mitä Eeli kommentoi pari päivää sitten, kun luin ääneen pari jaetta tästä. Mutta Ahitofel oli mies, joka on määrätyllä tavalla esikuvallinen hahmo Juudaksesta, siitä Juudaksesta, joka kavalsi Jeesuksen. Ahitofel oli läheinen neuvonantaja Daavidille. Ja hänestä sanotaan tämän luvun 16 lopussa, että Ahitofelin antava neuvo oli siihen aikaan niin kuin Jumalalta saatu vastaus. Sen arvoinen oli jokainen Ahitofelin neuvo sekä Daavidille että Absalomille. Tällainen mies siirtyy kuninkaan joukosta kapinoivan pojan joukkoihin. Ja tapa, millä Absalom lähtee voittamaan, on jotenkin järkyttävä. Ja minä tiedän, että tämä on aika paljon sanottu, mitä kohta sanon, mutta Herran edessä olen tämän kanssa ollut. Toinen Samuelin kirja 15. Jakeesta 4. Absalom sanoi vielä, jospa minut asetettaisiin tuomariksi maahan, silloin tulisi minun eteeni jokainen, jolla on riita tai oikeusasia, ja minä antaisin hänelle oikeuden. Ja kun joku lähestyi kumartaaksensa häntä, ojensi hän kätensä, tarttui häneen ja suuteli häntä. Niin Absalom teki kaikille israelilaisille, jotka tulivat kuninkaan eteen saamaan oikeutta, ja niin Absalom varasti Israelin miesten sydämet. Minä olen kokenut eräitä Ahitofeleita vuosikymmenten aikana tässä pienessä palvelutehtävässäni. Ja vieläpä sellaisia, jotka ovat olleet palvelustovereina rinnalla määrättyyn mittaan saakka. Ja sen jälkeen lähteneet sellaisiin paikkoihin, missä tiesivät minun julistaneen aikaisemmin, mitä ovelimmalla tavalla nyppimään niitä siemeniä pois siltä sydämen pelloista, jotka Jumala oli minun kauttani puhunut. Ja sellaisella oveluudella, sellaisella kavaluudella, sellaisella mielistelyllä, että siinä kävi samoin, mitä teki Absalom. Suutelemalla varasti israelilaisten sydämet. Mikään ei ole muuttunut tänä päivänä. Jumalan valtakunnan työssä kohdataan samanlaisia asioita.
Minä olen tällä paikalla sanonut silloin, kun Daniela ja Tino oli ensimmäisiä kertoja täällä palvelemassa, niin minä olen sanonut, että yhtenä viimeisistä tehtävistä, jonka olen Herralta saanut, niin minä koen syvästi olla rohkaisemassa ja tukemassa näitä rakkaita nuoria. Kannustamassa, rohkaisemassa, tukemassa, rukoilemassa heidän puolestaan, olemaan rinnalla siinä, mitä Herra heidän kanssaan tekee. Ja nyt ei tarvitse olla edes profeetta, kun tietää, että kun Herra on siunannut heidän palvelutehtäväänsä, ovia on avautunut ja ovia on avautumassa, tulee avautumaan sekä Herran avaamia ovia että väärällä oveluudella tarjottavia ovia. Ja silloin tarvitaan niitä rukouksia, että he tietävät, milloin tulee joku Ahitofel, milloin tulee joku Absalom, joka tulee mielistelle, jonka tarkoitukset eivät ole lähtöisin pyhän Jumalan sydämeltä. Ja siinä tarvitaan todella Herran ilmestymistä. Niin kuin sanoin, tässä pari päivää sitten minä luin näitä kohtia, jolloin salaliitto vahvistuu Daavidia vastaan, kun Ahitofelkin menee Absalomin leiriin. Minä luin ääneen ja Eeli kuuli, makaili siellä sängyllä ja pelasi taas jotakin kännykkäpeliä. Hän kuuli, mitä minä luin ääneen. Ja siitä on aikaa, kun me olemme Samuelin kirjaa lukeneet. Mutta hän kommentoi, isi, koska Daavidin ympäriltä oli lähtenyt jo niin paljon joukkoa pois, ellei olisi löytynyt huusaita, joka osasi antaa sellaisen neuvon, jolloin Absalomin ja Ahitofelin neuvot menettävät voimansa ja mahtinsa. Ja Daavid varjeltuu sen kautta, että löytyy jokin oikealla sydämellä tuleva palvelija. Huusai oli sellainen. Hän sai Jumalalta viisauden antaa niille joukoille sellainen neuvo, joka vei ne metsään. Ja niin Daavid säästyi. Mutta minä jäin miettimään oikein tuota, että Eeli muistaa sieltä, en muista koska me olemme sen lukeneet, hän muistaa sieltä, että Herralla oli varattuna Daavidin tueksi, vaikka suuri joukko oli lähtenyt Absalomin leiriin, niin Herralla oli varattuna Daavidin tueksi sellainen mies, joka Jumalan mielen mukaan osasi asettua paikalle, jossa Daavid tulee varjeltumaan. Ja kaikkea sellaista me tulemme tässä ajassa, missä me olemme, niin me tulemme tarvitsemaan. Oi rakkaat ystävät, salaliitto, salaliitto. Tätä maailmaa johtavat kaikenlaiset salaseurat, vapaamuurarit, Bilderberg-seura, CFR, Council of Foreign Relations, trilateraalinen komissio, YK, EU, maailman mahtavat sanalla sanoen. He eivät häikäile käyttää mitä tahansa keinoa, että koko ihmiskunta saataisiin yksien hyppysten alle ja voitaisiin alistaa sinne Antikristusta varten, kun hän tulee. Hän on jo täällä, ei epäilystäkään. Mutta sitä hetkeä varten, kun lopullisesti astuu näyttämälle kaikki tämä. Erittäin järkyttävällä tavalla tätä operaatiota johtaa Raamatun sanan mukaan tietenkin uskonnollinen henkivalta Rooman paavin johdolla. Ja siitä me tulemme myöskin katselemaan kohta jotakin hätkähdyttävää, kun vähän ajan kuluttua katselemme merkillistä salamaa, joka löi Suomen taivaalla elokuun 24. ja 25. päivän välisenä yönä noin kello 13. Järisyttävä kuva tulee näkymään sieltä.
Olisikohan, rakkaat veljet, jos te saatte sen tuonne, niin olisikohan tämä hetki, jolloin se voitaisiin saada sinne. Ja sitten me katselemme Jumalan sanalla useita kohtia. Näettekö? Salama iskee suoraan idästä ja muodostaa Suomen kartan valoilmiönä. Yhden aikaan yöllä, 24. ja 25. päivän välisenä yönä. Siinä oli useita kuvia ja jotkut kuvat ovat vielä paljon täsmällisemmin, juuri todella täsmälleen sen muotoisia kuin Suomen kartta on. Mutta se on edennyt, ne kuvat ovat edenneet ja jos sieltä löytyisi se oikea kohta, mikä minullakin on kännykällä, niin se on täsmälleen Suomen kartan ääriviivoilla oleva, kun salama iskee. Ja te näette, että se tulee täältä idästä ja sitten se tekee pienen mutkan ja nousee tuonne keskelle Suomea. Se nousee sinne, missä me olemme Eelin kanssakin olleet jo monta kertaa, Tuupovaaran Hoilolan kylän kohdalle, missä entisellä rajavartioasemalla olemme ja Daniela, Tino ja Sirkka ja Matti olivat kesällä siellä. Minä kerroin tämän vain ihan kertomalla saarnaajan veljelle Erkki Loikkaselle. Ja hänkin ihan minun kertomanani sai kiinni heti siitä, se ehdottomasti tarkoittaa jotakin. Nyt kun me katselemme Jumalan sanan lehdiltä ukon ilmaa ja salamaa, niin Jumala puhuu sekä pyhien tuomioittensa sanomaa salaman ja ukkosen kautta, että kansansa varjelevaa sanomaa ukkosen ja salaman kautta. Kun minä mainitsin Rooman paavin, niin minä mainitsen kohta lisää. Iso Raamatun tietosanakirja hakusanan ukkonen alla kirjoittaa näin. Raamatussa sana ukkonen liittyy aina Herran valtaviin luomakunnassa ja historiassa ilmeneviin tekoihin. Ja aina kun pelastushistoriassa on jokin merkittävä taitekohta, Herra Jumala antaa ukkosen ja salamoitten puhua. Minä toistan sellaisia asioita, mitä tässä vuosien mittaan olen sanonut, mutta teen sen tarkoituksella, koska nyt ne kootaan yhteen sellaisessa sanomassa, joka aikaisemmin ei ole siinä kokonaisuudessa ollut. Kun puolalainen Karol Wojtyla, joka tunnettiin paavi Johannes Paavali II, lähti tästä ajasta ikuisuuteen. Minä istuin Turun varissuolla yksin keittiön pöydän ääressä, kuuntelin uutisia. Ja siinä silmän räpäyksessä, kun sanottiin hänen kuolemansa, minulle tuli sanat. Seuraava paavi tulee olemaan Josef Ratzinger. Ja hän tulee olemaan eräänlainen siirtymäkauden paavi, jonka aikana maailman näyttämöä ja kirkkokunnallista järjestelmää muokataan sitä kohti, että lopullinen antikristus voi ilmestyä. Ja minä kerroin tämän ennen kuin paavi valittiin, ennen kuin Josef Ratzinger valittiin. Oliko hän Benediktus 16 vai mikä se oli? Minä kerroin useammalle ystävälle, mitä Herra minulle puhui. Ja täsmälleen niin kävi. Ja nyt me tiedämme, että ensimmäistä kertaa historiassa koskaan Vatikaania johtaa jesuittakenraali. Ja hänen johdollaan ollaan tietoisesti ohjelman julistuksellisesti rakentamassa yhtä ainoa hyväksyttävää maailman uskontoa, jonka äärellä kaikki muu hengellinen toiminta tullaan kieltämään. Ei ole sattumaa, että nykyinen paavi, tämä jesuittakenraali, yhdessä merkittävien islamin johtajien imaamien kanssa junailee tätä ja antaa lausunnon, että viimeistään vuoteen 2030 mennessä on oltava yksi ainoa hyväksyttävä maailman uskonto, joka ainoastaan saa toimia tässä maailmassa. Minä olen lukenut tämänkin, mutta minä luen mustaa valkoisella faktatietoa. Tämä on vuodelta 2003.
Vatikaanin ja YK:n valtuuskuntien johdolla Portugalin Fatimassa pidetyssä vuotuisessa uskontojen välisessä ekumeenissa Jumalan tulevaisuuskongressissa julistettiin kardinaalien toimesta, että kaikki maailman uskonnot ovat samaa Jumalan suunnitelmaa. Kaikissa vaikuttaa pyhä henki ja universaali Kristus. Ja että maailman kaikkien uskontojen pitää sekoittua toisiinsa ja yhtyä yhdeksi. Kun tuo vaihto tapahtui Vatikaanissa, että tämä jesuiittakenraali astui paavin istuimelle, Jumala antoi luomakuntansa puhua. Salama iskee suoraan Pietarin kirkon torniin, kun he vaihtavat paaviutensa. Kun tämä kuva, jonka me näimme tuolla, kun se tuli, niin jotkut kommentoivat Facebookissa, että he nauroivat sitä. Kun paavi Johannes Paavali II vieraili Suomessa 1989 Turussa, niin kuin tiedätte, ja Helsingissä. Ilta-Sanomat julkaisi, maallinen lehti Ilta-Sanomat julkaisi kirjoituksen, kuin uuden ajan tuntomerkkinä ensimmäinen salama iski täsmälleen sillä hetkellä, kun paavi polvistui suutelemaan maan kamaraa Helsingin lentokentällä. Maailman ihminen. Olen sanonut ennen ja toistan senkin tänään tässä, kun paavi, se pitkäaikainen paavi, oliko lähes 100 maata, missä hän liikkui. Hän ilmoitti, että hän on saanut tehtävän mennä voittamaan maan piiri neitsyt Marialle. Hän ei suinkaan siunaa ja pyydä kaikkivaltia Jumalan varjelusta sille maalle, jonka kamaraa hän suutelee. Hän vaatii ja vihkii sitä siinä neitsyt Marialle ja neitsyt Marian kunniaksi. Minä vielä toistan tämän. Näytän sen vielä teille. Salama iskee suoraan Pietarin kirkon torniin. Jumala puhuu, taivas puhuu. Aivan niin kuin hän on sanonut, että hän tulee sanassaan puhumaan. Nyt joitakin asioita, joita minun ei ole helppo puhua niin kuin sanoin, mutta Facebookissa on ja netissä on vilahdellut viime aikoina useita kertoja englantilainen veli, miksi minä en saa sitä nimeä nyt tulemaan, auta herra, Derek Prince, yksi maailmanlaajuisesti arvostetuimmista opettajista, ketä on ollut ja pidetty raamatullinen julistaja tänä päivänä. Joseph Sulam, messiaaninen juutalainen sananpalvelija, monesti Suomessa käynyt, ja minä olen Joosefin kanssa kasvokkain jutellut. Hän kertoo, että se oli järkyttävä kokemus, kun Derek Prince makasi kuolinvuoteellaan Israelissa ja kutsui monia saarnaajia kuolinvuoteensa vierelle. Hänellä oli polttava tarve purkaa sydämensä tuskat. Ja mikä oli se tuska? Hän sanoi, että aivan hillitöntä itkua itkien, lähes hysteeristä itkua itkien, että Jumala avasi minulle mahdollisuuden mennä julistamaan evankeliumia katolisiin seurakuntiin ja kirkkoihinkin. Ja minä en koskaan kertonut heille evankeliumin sanomaa, kuinka voidaan pelastua ja tulla sisälle taivasten valtakuntaan. Minä aina vain kerroin, kuinka voidaan saada erilaisia lahjoja ja kaikenlaisia voimavaikutuksia. Ja nyt se on myöhäistä. Nyt on myöhäistä minun mennä enää kertomaan näille kaikenlaisten henkivaltojen pettämille katolisille ystäville, kuinka
ja kuinka ainoastaan voidaan tulla taivasmatkalaisiksi. Kyllä niitä voimavaikutuksia alkoi ilmetä. Joku, joka sanoi täyttyneensä pyhällä hengellä ja saaneensa kielillä puhumisen armolahjan, sanoi, että se syvensi minun Marian palvontaani, kun sain tuon lahjan. Sillä ei ole mitään tekemistä Jumalan pyhän hengen kanssa. Mutta se pettää tänä päivänä kirkkokuntia laidasta laitaan helluntailaisista luterilaisten kautta katolilaisiin. Se pettää, kun kokonainen yhteen pantu sana yhä enemmän ja enemmän heitetään selän taakse. Ei ole enää raameja, minkä sisäpuolella Jumala on ilmoittanut toimivansa. Ja kaikki villit jutut pääsevät silloin juoksemaan esiin. Nyt rakkaat ystävät, minä sanon tämän syvällä kunnioituksella, mitä sanon, mutta minä näytän teille monista, että tämä on 80-luvun alkupuolelta englanninkielinen Foundation-lehti. A conspiracy of the prophets. Ennen kuin kerran, mitä tässä puhutaan, niin me käännämme profeetta Hesekielin kirjan ja luemme sieltä. Profeetta Hesekielin kirja luku 21 ja sieltä jakeesta 8 eteenpäin. Ja minulle tuli tämä Herran sana, ihmislapsi, ennustaja sanoo, näin sanoo Herra, Herra. Miekka, miekka on teroitettu, on myös kirkkaaksi hiottu. Teurasta teurastamaan se on teroitettu. Salamoitsevaksi se on hiottu. Vai iloitsisimmeko? Vitsa, joka lyö minun poikaani, pitää halpana kaiken, mikä puuta on. Ja hän on antanut sen hioa otettavaksi käteen. Se miekka on teroitettu, on hiottu annettavaksi surmaajan käteen. Huuda ja valita, ihmislapsi. Sillä tämä tapahtuu minun kansaani vastaan, kaikkia Israelin ruhtinaita vastaan. He ovat annetut alttiiksi miekalle, he ynnä minun kansani, lyö sen tähden lanteeseesi. Hesekielkin näkee salamat, Jumalan salamat, jotka iskevät. Oi rakkaat ystävät. Tässä kirjoituksessa Foundation-lehdestä se profeettojen salaliitto oli sitä, että ei tehty enää erotusta pyhän ja epäpyhän. Ei tehty erotusta puhtaan ja epäpuhtaan välillä. Ja sitten kirjoittaja kirjoittaa, kuinka nousi taistelijoita, Jumalan asian puolesta taistelevia ihmisiä eri jaksoissa. Ja sitten, mistä minä luen suoraan? Sanasta fundamentalisti tuli varsinainen kirosana ja haukkumasana. Näille salaliitoille fundamentalisti, raamattuun, raamattuna Jumalan sanana uskova, on kaiken taistelun kohde. Surullista, liian monet kristityt kielsivät fundamentalistien varoitukset. Sillä seurauksella, että liberalismi valtasi alan suurimman osan protestanttisia tunnustuskuntia koskien. Ja sitten kirjoittaja kirjoittaa, tässä vaiheessa syntyi liike nimeltä evankelikaaliset. Ja jonkin aikaa mentiin Jumalan pyhää sanaa kunnioittaen. Mutta sitten nämä evankelikaaliset, osa väsyy, osa ei halua taistella, niin kuin Jumala taistelee pyhän ja epäpyhän, puhtaan ja epäpuhtaan välillä. Ja alkoivat antaa periksi ja tehdä kompromisseja tänne ja tuonne ja sinne. Kaikki kunnia ajan rajan yli menneille, mutta Billy Graham oli yksi, joka muhinoi katolisen kirkon kanssa.
ja hänen missioistaan ohjattiin katolisen kirkon helmaan ihmisiä. Se on aina merkinnyt sitä, että jossakin kohti tingitään Jumalan sanasta. Siellä vaanii takana oppi, että pelastusta ei ole missään katolisen kirkon ulkopuolella. Ja kaikki nämä protestantit ovat vain harhassa olevia syrjään joutuneita veljiä, jotka on voitettava takaisin tänne äitikirkkoon. Mutta Raamatun mukaisesti tämän kirjoittaja käyttää sanaa salaliitto, profeettojen salaliitto, Jumalan valtakunnan työstä vastuussa olevien salaliitto, missä milloin milläkin verukkeella vesitetään Jumalan pyhä sana ja tehdään kompromissi sinne ja tänne ja tuonne. Rakkaat, rakkaat ystävät, yksi asia, mitä tässä ajassa on tapahtumassa. Minä puhun näitä siksikin, että olen juuri saanut viestejä, kuinka järkyttävällä tavalla on toteutumassa se, mitä Herra pani kirjoittamaan 80-luvulla. Ja tässä on Elämä ja valo-lehdessä julkaistu hätähuutoruno. Oi Jeesus, minä olin suuressa helluntai-seurakunnassa rukouskokouksessa. Mentiin saarnaajien pyynnöstä polvillemme, kun toinen polveni vasta ehti koskettaa lattiaa. Sisältäni parahtivat sanat, te ette murehdi Joosefin sortumista. Sen jälkeen minä en nähnyt enkä kuullut mitään siitä rukouskokouksesta. Sanoin sisälläni vain, Herra, se on sinun sanassasi, se on sinun sanassasi jossakin. Ja kun pääsin kotiin, niin hain sen aamuksen kirjasta. Ulkoakin tämän osaisin, mutta minä luen tämän teille ennen kuin menemme sitten näihin muihin asioihin. Näen sortuneet Joosefin majat. Näen särjetyt, siirretyt Juudan rajat. Näen poltetut portit ja revityt muurit ja kansojen meren sulatusuunit. Näen lähtee liikkeelle porteistansa totuuden vaatteensa riisunut kansa. Näen juostaan, kylvetään, syödään, juodaan, niin vähän oi Herran aittahan tuodaan. Kuulen suositun huudon keveämmin ja aina vain myyvämmin. Näen tehdään tornit ja talot ja aulat, puuttuvat Kolkatan veriset naulat. Näen ihmisviisauden ihmisten mielen, tuhoaseena luopuneen ihmisen kielen. Näen taistelun tuskan ja kyynelten ajat, Herra korjaa vielä kansasi majat. Oi Herra Jeesus, aukkohon muurin, paikkaan jossa aukko on suurin. Vie pyhällä hengellä voideltu mies, jolle on pyhä sun verinen ties. Minulla on se tulee nyt kolmannen kerran. Minä olen kesäkuun kokouksessa työntänyt sen jo pois. Ja kaksi kertaa tässä. Ja nyt minä en enää uskalla tehdä sitä. Kesäkuussa selitin, että no siinä ajateltaisiin vain, että sillä on tarve esitellä kielitaitoaan. Ja minä työnsin se taka-alalle. Mutta minä makasin yksin saunan lauteilla ja yhtäkkiä kesken rukouksen useammalla kielellä minä sanoin ääneen. Ja tässä ne ovat. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son på det att var och en som tror på honom ska icke förgås utan hava evigt liv. Porque de tal manera amó Dios al mundo
que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en él cree no se pierda, sino que tenga vida eterna. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi ihan kaikkinen elämä. Te tiedätte kaikki, että minä olen Körtti Kodin poika, ja sitten pieni helluntai vaihekin oli 80-luvulla. Ja kummastakaan minä en puhu koskaan mistään yläviistosta. Molemmista on jäänyt paljon kauniita, ihania muistoja. Rakkaita, rakkaita virsiä, jotka tulevat aina olemaan sydämessäni. Enkä muutenkaan ole tökkimässä minkään kirkkokunnan suuntaan, mutta kyllä se kammottaa, kun jo 80-luvulla kansanlähetyksen Grand Old Man kirjoittaa pitkiä kirjoituksia ja sanoo siinä, että tämä lapsikasteen armo on niin kattava, että ei siinä paljon uskoakaan tarvita. Tämä kirja sanoo, että ilman uskoa on mahdoton olla otollinen. Tämä kirja sanoo, että me pääsemme lepoon, me, jotka tulimme uskoon. Oi Jumala, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Nyt rakkaat ystävät, minä näytän teille vuonna 2000 liian heikot silmälasit mukana, mutta Herra auttakoon. Ensimmäinen elokuuta 2003 Tukholmassa ilmestyvä Expressen-lehti. Ennen kuin minä näytän tätä järkyttävää aukeamaa teille, niin kuinka moni teistä tietää, että Jumalan tarkoittama miehisyys ollaan miehen tehtävä tässä yhteiskunnassa ja seurakunnassa ollaan pala palalta nujertamassa alas, repimässä juuriltaan. Vaikka tämä veisi telkien taakse, niin minä sanon, että Suomen hallitusta ei johda Sanna Marin. Suomen hallitusta johtaa ateistinen ja feministinen henkivalta. Ja henkivallat ja voimat. Kun Antti Rinteestä aikanaan tuli puheenjohtaja, hän voitti Jutta Urpilaisen. Rinne hehkutti merkittävänä asiana, että SDP on sitten feministinen puolue. Antti Rinne siis hehkutti. Raamattu sanoo, Jumalan kansan lopun aikojen luopumuksen tuntomerkeistä, että lapset sitä johtavat ja naiset ovat sillä hallitsijoina. Katsokaapa tätä aukeamaa Expressen lehdestä. Hyka er men, nyt tar kvinnorna över. Kyykistykäähän miehet, nyt ottavat naiset vallan. Ja teksti, mitä täällä kirjoitetaan, on järkyttävistä järkyttävintä. Täällä kerrotaan kouluista, joiden johtavana ideana on opettaa pienet lapset ylittämään kaikki sukupuoliroolit. Heitä opetetaan myöskin sillä tavalla, että suurin sääli, jopa synti, on miesten olemassaolo tässä maailmassa. Minä olen alleviivannut niitä kammottavia jakeita, mitä täällä on. Oi Herra Jeesus. Sitten täällä kirjoitetaan, ennen kuin sanon sen, niin minä sanon, että sateenkaariliike ei ole tasa-arvoliike. Nämä
avioliittolait eivät ole tasa-arvolakeja. Tämän kirjoituksen kirjoittaja ja tutkija, joka tutkii ruotsalaisessa yhteiskunnassa näitä, joka on otsikoinut "Kyykistykäähän miehet, nyt ottaa nainen vallan". Täällä sanotaan myöskin, että tälle haltuun otolle ja vallan otolle ei tule riittämään 50-50, ei tule riittämään 50-50 asetelma, vaan miehet on jyrättävä syrjään ja opetettava ja kasvatettava uusi sukupolvi uuteen seksuaaliseen etiikkaan, uuteen perhemoraaliin, uuteen avioliittokäsitykseen. Ja tässä prosessissa mies on työnnettävä Jumalan tarkoittamalta paikalta pois. Rakkaat ystävät, tämä on pitkälle luikerellut jo seurakuntiin ja kirkkokuntiinkin. Vanhimmistoihin on alettu siunata naisia. Se ei koskaan ole eriarvoisuuskysymys. Se on Jumalan aivoittelema työnjakokysymys. Jumala ei katso suosiolla sellaista miestä, joka pitää vaimoaan tai naista ylipäätään kynnysmattona. Aivan sata varma on, että Jumalan tuomiot vetää ylleen. Mutta Jumalalla on näissä asioissa järjestys. Hän valitsi määrättyihin tehtäviin veljet, miehet. Eikä muuta sitä koskaan. Niin kuin minä kerroin pappa Halmelasta 80-luvulla, että eräs sisar meni hänelle sanomaan, että Herra on puhunut minulle, että minulle pitäisi siunata vanhemmistoon. Käykö se? Pappalla oli aina aika persoonallinen tapa vastata tällaisiin kysymyksiin. Ja hän vastasi, että totta kai se käy, jos täytät vain raamatulliset ehdot. Aloitetaanko vaikkapa tästä, oletko yhden vaimon mies? Tämä sisar luikki takaovesta, eikä sen jälkeen pappalta etsinyt vanhemmistopaikkaa. Mutta me elämme tällaisessa ajassa, missä me elämme nyt. Rakkaat ystävät, Jeesus sanoi ja Raamattu sanoo, että Herran tulemusta edeltävä sukupolvi tulee olemaan aviorikollinen sukupolvi. Sekä fyysisesti että hengellisesti. Nyt minä kirjoitin Facebookiin, kun tämä sana virtuosi lähti ajasta ikuisuuteen. Sanokaa nyt hänen nimensä. Veksi Salmi. Ehdoton nero sanojen kirjoittamisessa. Mutta minä kirjoitin ja sanon nyt, minä en rivien välistäkään hänen enkä Antti Hammarbergin, Irvin Kuhnmanin, enkä Juise Leskisen, enkä kenenkään ikuisuusosaa minä en koskettele. Se on Jumalan toimialaa. Herra suokoon, että siellä ollaan taivaan kodissa perillä, mutta se on Jumalan toimialaa. Mutta se, mistä uskovaiset kiittävät kulttuuriperintönä näiden kautta tulleita, se jotenkin järkytti minua. Ja kun tässä luonnollisissa kaikki heijastaa sitä, miten ollaan hengellisessä menossa. Siellä joku kehuu kulttuuriperintönä Veksin kirjoittamaa Irvinin laulamaa Sant Paulia Reeperbahn, joka voitti syksyn sävelen. He tekivät sen vierailustaan Hampurin Bordellikadulla ja kokemuksistaan siellä. Ja uskovat kiittelevät arvokkaana kulttuuriperintönä tällaista. Rakkaat ystävät, avion rikkojan sukupolven tuntomerkit alkavat lyödä lävitse. Ei enää Jumalan väärentämätön pyhä sana lävistä näitä tällaisia asioita.
Joku kirjoittaa, tämänkin olen sanonut tältä paikalta muistaakseni, onhan siellä veksillä näin sydämeeni joulun teen. Olen sanonut ennen ja sanon nyt, siinä laulussa ei ole hitustakaan minkäänlaista hengellistä. Paavali kirjoittaa korintolaisilta, kun tulee joku, joka julistaa toista Jeesusta, mitä hän on julistanut, ristillä verensä antavaa Jeesusta. Kun tulee joku, joka ei julista sitä, vaan toista Jeesusta, niin se kyllä hyvin otetaan vastaan, mutta ei Raamatun pyhien kirjoitusten Jeesusta. Näin sydämeeni joulun teen ja mieleen hiljaiseen, taas Jeesus lapsi syntyy uudelleen. Ei synny. Äärettömän kaunis, tunteisiin vetoava laulu. Mutta sitä levyttävät hindumystiikassa rypevät ihmiset. Sielun vaellus oppiin uskovat, jälleen syntymiseen uskovat, levyttävät ja laulavat konserteissaan sitä laulua, koska se Jeesus kelpaa heille. Jos siinä laulussa olisi, että näin sydämeeni laulun teen ja mieleen hiljaiseen, taas Jeesus usko syttyy uudelleen. Nämä sielunvaellusoppien ihmiset eivät yksikään laulaisi sitä konserteissaan. Minä sanoin kerran toisen laulun, Jukka Kuoppamäen tekemän myöskin äärettömän kauniin laulun. Oliko se nyt heijastus vai mikä sen nimi oli? Aavistus. Se on aavistus. Siinä on kohta, että se on aavistus, sitä ei voi selittää. Se on aavistus. Välissä jotain. Ja sitten se, joka joulu se tulee uudelleen ja johtaa taivaaseen. Ei johda. Mikään joulun aavistus ei johda yhtään ihmistä taivaaseen. Ei mikään. Mutta Jukka Kuoppamäki oli niin sanottuna pappina pitkään Saksassa kristiyhteisön kirkossa, joka on teosofis, mystinen kirkko, jonka Jeesus missään tapauksessa ei ole Raamatun kirjoitusten Jeesus. Mutta jälleen lähestyy kohta aika, jolloin pidetään kirkkokonsertteja ja niin sydämen joulun tee kuin tuolla aavistuslaululla kylvetään sitä uskonnollista petosta ja valhetta ihmisten tunne-elämään ja sieluihin. Ja tuuditetaan entistä syvempään synnin uneen, että tässä olisi asiat kunnossa, kun jokin joulun aavistus hiipii jälleen kohta koteihin. Oi rakkaat ystävät. Oi rakas Jeesus, oi rakas Jeesus. Minä olen nyt aivan pulassa. Tällä samalla aukeamalla olen kirjoittanut, mistä luin tuon kammottavan ohjelman, joka Vatikaanin johdolla tehtiin kaikkien maailman uskontojen yhtymisestä. Tässä on yksi käsittämättömimpiä asioita, mitä minä olen kokenut. Perjantaina 30.9.2016 kello 19.20 Eeli kirjoitti tuon yllä olevan kännykällään. Hän istui sohvalla vieressäni, pelasi jotakin ja yhtäkkiä molempien käsien etusormet alkoivat mennä kuin ompelukone. Minä kirjoitan isi nyt viestin. Ja sitten hän kirjoitti puhdasta virheetöntä ruotsia. Välilyöntäjä myöten. Tämä alkaa sanalla CB ja sitten on hymiö. Ja sitten okena världens rikkaste men och ena världens mest solda ja niin edelleen. Yksi maailman rikkaimmista miehistä. En tiedä tarkoittiko se tätä Donald Trumpia, mutta hänet tuli juuri silloin valittu presidentiksi. Hän ei ole aivan köyhä poika.
yksi maailman rikkaimmista miehistä, yksi maailman eniten myydyistä ja yhdessä parissa. On kuin sellainen klubihenki, joka jos mahdollista voidakseen saada vielä enemmän. Kuitenkin me olemme kotona lasten kanssa toisessa osassa. Kaikki ruotsiksi kirjoitettuna. Ja sitten on alla kokonaan isolla kirjoitettuna, eli vaihtoi vähän kieltä lennossa. Me like the real. Minulle tämä on täyttä totta. Nyt, ystävät, me katselimme sitä salamaa. Oi Jumala. Johanneksen evankeliumi 12. luku. Minä ajattelin tuota salamaa iskemässä Pietarin kirkkoon. Ja mitä se pelastushistorian kellosta kertoo, missä me olemme. Johannes 12, jakeesta 27. Nyt minun sieluni on järkytetty. Ja mitä pitäisi minun sanoman? Isä, pelasta minut tästä hetkestä. Kuitenkin sitä varten minä olen tähän hetkeen tullut. Isä, kirkasta nimesi, niin taivaasta tuli ääni. Minä olen sen kirkastanut ja olen sen vielä kirkastava. Niin kansa, joka seisoi ja kuuli sen, sanoi ukkosen jylisseen. Toiset sanoivat, häntä puhutteli enkeli. Jeesus vastasi ja sanoi, ei tämä ääni tullut minun tähteni, vaan teidän tähtenne. Nyt käy tuomio tämän maailman ylitse, nyt tämän maailman ruhtinas pitää heitä tämän ulos. Ja kun minut ylennetään maasta, niin minä vedän kaikki tyköni. Paavi saa vähän aikaa vielä riehua maailman uskontonsa kanssa. Mutta nämä salamat julistavat sitä, että tuomio käy tämän maailman ja sen uskontojen ylitse, kun aika on, Jumalan käsi liikkuu ja siirtää nämä jumalattomat uskonnot syrjään. Ja vain niin kuin Jeesus sanoo, kun hänet ylennetään maasta, hän viittaa ristiinsä. Niin kuin Mooses ylensi käärmeen erämaassa, niin pitää ihmisen poika ylennettämän. Siellä pyhä veri maksoi meidän syntivelkamme. Ja Jumala siihen haluaa meitä ohjata ja johtaa. Oi rakas Jeesus, miksi annoit niin paljon sanottavaa tänään? Jeremia 7. Tämä on sana, joka tuli Jeremialle Herralta. Asetu Herran huoneen portille ja julista, sillä tämä sana ja sano, kuulkaa Herran sana, koko Juuda, te jotka tulette näistä porteista kumartaen rukoilemaan Herraa. Näin sanoo Herra Sebaot, Israelin Jumala, vaeltakaa hyvin ja tehkää hyviä tekoja, niin minä annan teidän asua tässä paikassa. Älkää luottako valheen sanoihin, kun sanotaan, tämä on Herran temppeli, Herran temppeli, Herran temppeli. Vaan jos te todella parannatte vaelluksenne ja tekonne ja teette todella oikeuden niin toiselle kuin toisellekin. Ette sorra muukalaista, orpoa ja leskeä, ette vuodata viatonta verta tässä paikassa, ettekä seuraa muita jumalia turmioksenne. Niin minä annan teidän asua tässä paikassa, maassa, jonka minä olen antanut teidän isillenne, iankaikkisesta iankaikkiseen. Mutta katso, te luotatte valheen sanoihin, joista ei ole hyötyä. Miten on? Te varastatte, tapatte, rikotte avion, vannotte väärin, poltatte uhreja Baalille ja seuraatte vieraita jumalia, joita te ette tunne. Ja te tulette ja astutte minun eteeni tähän huoneeseen, joka on otettu minun nimiini, ja sanotte, me kyllä pelastumme, tehdäksemme yhä kaikkia näitä kauhistuksia. Ryövärien luolaksi, kun te katsotte tämän huoneen, joka on otettu minun nimiini, katso sellaiseksi, minäkin olen sen huomannut, sanoo Herra. Samuelin kohdalla, tuomari Samuelin, profeetta Samuelin kohdalla on erikoisia asioita tämän ukkosen suhteen, sekä
armoksi että tuomioksi. Herra ei koskaan katso läpi sormien sitä, että ihminen tekee ihmisestä kuninkaan itselleen. Ei koskaan. Ensimmäinen Samuelin kirja 7, jakeesta 8. Ja israelilaiset sanoivat Samuelille, älä kieltäydy huutamasta meidän puolestamme Herraa, meidän Jumalaamme, että hän pelastaisi meidät filistealaisten käsistä. Niin Samuel otti imevän karitsan ja uhrasi sen polttouhriksi, kokonaisuhriksi Herralle. Ja Samuel huusi Herraa Israelin puolesta, ja Herra kuuli häntä. Sillä kun Samuelin uhratessa polttouhria filistealaiset lähestyivät käydäkseen taisteluun Israelia vastaan, niin sinä päivänä Herra jylisi kovalla ukkosen jylinällä filistealaisia vastaan ja saattoi heidät hämminkiin niin, että Israel voitti heidät. Kun me käännämme vähän eteenpäin lukuun 12 ensimmäistä Samuelin kirjaa, niin jakeesta 17 me luemme tällaisen sanan. Nythän on nisun leikkuun aika, mutta minä huudan Herraa, että hän antaisi ukkosen jylinä ja sateen, että ymmärtäisitte ja näkisitte, kuinka paha Herran silmissä on se, minkä olette tehneet, anoessanne itsellenne kuningasta. Ja Samuel huusi Herraa, ja Herra antoi ukkosen jylinä ja sateen sinä päivänä, ja kaikki kansa pelkäsi suuresti Herraa ja Samuelia. Ja kaikki kansa sanoi Samuelille, rukoile palvelijasi puolesta Herraa Jumalaasi, ettemme kuolisi, sillä me olemme tehneet kaikkien muiden syntiemme lisäksi senkin pahan, että anoimme itsellemme kuningasta. Samuel sanoi kansalle, älkää peljätkö, te olette tosin tehneet kaiken tämän pahan, mutta älkää kuitenkaan poiketko pois seuraamasta Herraa, vaan palvelkaa Herraa kaikesta sydämestänne. Ja niin edelleen. Ja sitten täällä lopussa Samuel sanoo vielä, jakeessa 23, pois se minusta, että tekisin sen synnin Herraa vastaan, että lakkaisin rukoilevasta teidän puolestanne ja opettamasta teille hyvää ja oikeata tietä. Peljätkää vain Herraa ja palvelkaa häntä uskollisesti kaikesta sydämestänne, sillä katsokaa, kuinka suuria hän on teille tehnyt. Mutta jos te teette pahaa, niin hukutte sekä te että teidän kuninkaanne. Minä sanoin, että tulen puhumaan tänään sellaistakin, että jotkut tulevat kääntämään selkänsä. Mutta kun me katselemme tätä salamaa, niin muistakaamme myöskin tämä. Matteus 24, jae 27. Sillä niin kuin salama leimahtaa idästä ja näkyy hamaan länteen, niin on oleva ihmisen pojan tulemus. Tuo Mila Kosonen, joka näki sen Tikkurilassa sen ihmeellisen näyn taivaalla ja kuvasi sen. Rakkaat ystävät, se iski idästä päin Suomeen, keskelle Suomea. Ja sieltä tekee mutkan ylöspäin sinne Hoilolan sanankeitaan entisen rajavartioaseman kohdalle. Sitä on video tuolla myöskin. Ja se salama, kun se lähtee liikkeelle sen jälkeen, kun Suomi on tullut valona tuonne, se lähtee liikkeelle ja menee lävitse Suomen ja poistuu Turun kohdalta siinä videossa taivaalla. Siellä se näkyy jälleen. Samalla kun Jumala puhuu vakavia kehoituksen sanoja, parannuksen teon sanoja, hän muistuttaa myöskin tästä. Hän tulee kuin salama idästä länteen päin ja haluaa herätellä omaa kansansa kaikesta unesta, missä täällä mahdetaan olla tänä päivänä. Rakkaat ystävät, yksi asia, joka järkyttävällä tavalla on turmellut Jumalan aivoitukset, on se, että miten me voimme pelastua taivasten valtakuntaan. Miten järkyttävällä tavalla on roomalaiskatolisen kirkon toimesta työnnetty syrjään se, että Jumalan pyhän sanan siemenestä –
ja Pyhän Hengen voimasta ihminen vain uudesti syntyy ylhäältä. Rooma nousi taisteluun tätä vastaan ja piti saada jumalaton oppi, jolla koko kansasta voidaan tehdä kuin taianomaisesti kristittyjä. Ja keksittiin kasteen veden armovauvan päähän. Rakkaat ystävät, Raamattu ei puhu niin. Minä olen Körttikodin poika, tiedän nuo taustat niin kuin omat taskuni. Minä tiedän, että sillä perusteella, että minun päähäni oli valeltu vauvana vettä, minä en ollut matkalla taivaaseen. Minun tarvitsi kohdata syntisenä miehenä Herra Jeesus Kristus, turvata hänen vereensä siihen, että hän on maksanut minun syntivelkani. Ja kun minä otan sanan pyhän siemenen vastaan ja Pyhän Hengen voima tulee siihen, minä saan syntyä uudesti ylhäältä elävään toivoon ja olla taivasmatkalainen. Ja mitään muuta tietä ei tule taivasmatkalaisia. Ja kun John Wikströmin aikana, hän oli silloin vielä virassa oleva arkkipiispa, pohdittiin, että onko tästä vauvan kastamisesta rippikoulun kautta haudan äärelle, onko siellä vähän liian pitkä matka, niin mitenkäs nyt saadaankaan palaamaan sitten uskovaisiksi. Kehitellään kastekynttilä, ja kun sytyttää kastekynttilä, niin palaa kasteen armoon. Se on taikuutta ja magiaa. Mutta tämä kansa on petetty näillä kammottavilla opeilla. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Jotka nyt uskoivat hänen sanansa, ne kastettiin. Ja niin heitä lisääntyi sinä päivänä. 3000 sielua ensin, sitten 5000. Ja niin edelleen. Rakkaat, rakkaat, rakkaat ystävät, oi Jeesus. Missä se oli? Missä se oli, Herra, mitä minun piti lukea? Oi Jumala. Vielä siitä salamasta jotakin. Mutta minä en mene nyt enää Raamatun kohtaan, joka sydämellä oli. Kyllä minä menen sittenkin. Ei sitä voi niin vain hypätä. Job 37. Niin siitä vapisee sydämeni ja hypähtää paikoiltansa. Kuulkaa, kuulkaa hänen äänensä pauhina ja kohina, joka käy hänen suustansa. Hän laskee sen kaikumaan kaiken taivaan alla. Lähettää leimauksensa maan ääriin asti. Sen kintereillä ärjyy ääni. Hän korottaa väkevän äänensä jylinän, eikä hän säästä salamoitaan äänensä raikuessa. Se ukkonen oli ollut rajulla jylinällä silloin yöllä, mistä tuo kuva tuolla oli. Ihmeellisesti Jumala korottaa äänensä jylinän. Hän tekee suuria tekoja, joita emme käsittää taida. Sillä hän sanoo lumelle putoa maahan, samoin sadekuurolle, rankka sateittensa ryöpylle. Ja niin edelleen. Ja sitten yksi Raamatun kohta ja sitten me rukoilemme, mutta psalmi 81. Jakeesta 6 vähän eteenpäin. Hän asetti sen todistukseksi Joosefille käydessään Egyptin maata vastaan.
Minä kuulen puheen, joka on minulle outo. Minä nostin taakan hänen hartioitensa, hänen kätensä pääsivät kantokorin kuormasta. Hädässäsi sinä huusit, ja minä vapautin sinut. Ukkospilven peitosta minä vastasin sinulle. Minä koettelin sinua Meriban veden luona. Kuule kansani, minä varoitan sinua, Israel, jospa sinä minua kuulisit. Jakeesta 14. Suomen Sion. Oi Suomen Sion, jospa minun kansani minua kuulisi ja Israel vaeltaisi minun teilläni, niin minä pian masentaisin heidän vihollisensa ja kääntäisin käteeni heidän vihamiehensä vastaan. Ne, jotka Herraa vihaavat, matelisivat hänen edessään ja heidän kohtalonsa kestäisi iankaikkisesti. Mutta kansansa hän ruokkisi parhaalla nisulla. Minä ravitsisin sinua hunajalla kalliosta. Tuletko, Eeli, vielä tähän isin vierelle? Teitä, jotka rukoilette meidän puolestamme, on kaikkialla ympäri Suomen ja ympäri maailmaa saan viestejä. Me olemme niin sanomattoman kiitolliset niistä rukouksista. Emme tässä seisoisi ilman niitä ja ilman teitä. Ja nyt Heikki ja Riitta, te siellä rakkaat. Ja kaikki te rakkaat täällä ja siellä vastaanottimen ääressä. Eli vilkutetaan kiitokset siitä. Ota molemmin käsin. Vilkuta molemmin käsin kiitokset kaikille ystäville, jotka meitä rukouksin muistavat ja kantavat. Mekin muistamme aina teitä kaikkia ja kiitämme teistä Herraa.